Äiti on paikalla kattokomassa, kohta kiristetään, kun on vähän tilannetta. Meinaatko? No pakkohan se on. Jos kannattaa heittää kaksi tyhjää sinä aamuna, niin olisi kuitenkaan heittää. Oletko yrittänyt mitään numeroa? Onneksi tuli näin hyvä ilme. Sitten siinä samassa on semmoinen juokka, paljon sanomatta jää. Se on joku vitonen tai kutonen siinä samassa. Kuulemma sitten, voittaja on pistein 92, Hervannan Herkut. Hyvänä kakkosena, kuunnelkaa mitä puhuttiin. Hyvänä kakkosena Manteli kakkonen. Seitsemän on Manteleilla. Ja muistaa sitten hetken perästä. Ja sitten kolmanneksi täällä Hannulan, ei kun siis Manteli kakkonen 77. Yritän koventaa. Ja Hannulan kadun, mikä se on? Ryske, ne on 75, oli kolmantena. Ja sitten leidit oli siinä vieressä ja tarvitseeko kaikki sanoa? Joo, kaikki. Leidit oli 71, oli aika lähellä. Ja sitten Hannulan pamaus oli 44, Ponteva 41 ja Manteli ykkönen oli 27. Näin. Laskekaa uudestaan, ei nyt ihan oikein ne pistää. Se lähtee takaisin Hervantaan.